TPS-päävalmentaja Janne Kainulainen, ensinnäkin onneksi olkoon hienosta voitosta. Kiitos vain, kiitos vain. Minkälainen se oli TPS-coachin näkövinkkelistä tuo otto? No, ensimmäinen ja kolmas erä meiltä niin kuin ihan mukin menevästi toisessa erässä. Kaveri sai aika hyvät pyöritykset päälle ja meillä oli vähän peppu kipeänä, kun mentiin erätaolle, mutta onneksi selvittiin siitä kuitenjaloa. Näytti hyvää mallia, miten kaksinkamppailut aika tärkeitä tässäkin lajissa. Että hävittiin toisessa erässä varmaan jokainen kaksinkamppailu ja kaveri pelasi pallolla piru hyvin sen toisen erään, että ei saatu hippaakaan siinä. Että. Sitten kova joukkueen merkki taas, että viimeisessä erässä laitettiin isompaa vaihetta silmään ja sitten mentiin kaasulla ohi. Niin jos se nyt tuossa ei ole viimeisessä erässä tapahtunut tuolla Happeen Oilersissa kammo nousua, niin mä taisin tarkoittaa sitä, että runkosarja päättyy teidän osalta sijaan 3. Missä formissa tuo joukkue tällä hetkellä on, kun pudotuspeli on alkamassa? No, ainahan sitä toivoa valmentajaa, että oltaisiin paremmassa. Silleen ihan ok, tuo puolustuspeli on ollut viime peleissä aika hyvässä formissa ja silleen on hyvä, hyvillä mieli voi lähteä eteenpäin. Niin, sä et varmaan tässä vaiheessa hirveästi mainitse, mutta ketä siellä olisi sellaisia vastustajia tuohon puolivälierävaiheeseen, joita Kainulainen mielellään videolta kattelisi? Ainakin tämä Olssi oli semmoinen, 2 kertaa voitettiin, mutta näitä ei saa valita, mutta silleen tulee kukaan tulee, että ihan hyvä rekordi meillä on noita 5-8 sijoja vastaan tälläkin kaudella, että yksi jatkoa aika tappio, että ei lähetä tietysti takki auki, mutta silleen luottavaisin mieli. Kuinka isoa päävaivaa tässä vaiheessa aiheuttaa, kun tuossa katsotaan viereen Kanervisto kävelee kepeillä, toki ei varmaan vielä osaa sanoa, että mitä siellä on mennyt, mutta jos oletetaan, että ei ole nyt tuohon ihan hetkeen käytössä, niin löytyykö rosterista leveyttä? Löytyy, se on osoitettu tällä kaudella, että meillä on hemmetin hyvä joukkue, että valitettavasti kaikki ei pysty pelaamaan, mutta toivotaan, että ei Tatulle käynyt mitään, mutta eipä huolta siitä, että kuka sieltä seuraavana hyppää askiin, niin varmasti täyttää saappaat. No niin, kiitos sinne sen. Kiitos. Olspäävalmentaja Harri Naumanen. 2-8 tappio runkosarjan päätösottelussa TPSille. Ennen peliä vähän mietit, että on niin sanotusti suuri tuntematon, että miten se joukkue tänään pelaa ja reagoi, niin miltä se omaan silmään näytti? No ehkä se alku oli vähän semmoista, että niin vähän haette, että mikä tässä on, niin kuin, mitä tässä haetaan ja mitä tässä on niin riittää. Mutta kyllä ne sitten viimeistään toisessa erässä alkoi, niin kilpettiin kyllä, että haluaa pelata hyvään peliin ja haluttiin jättää semmoinen fiilis kaudesta, että tässä pärjätään kyllä ja pystytään kaikki joukkueet haastamaan, mutta että kolmansa sitten vähän pääsi repsahtamaan. Kyllä se tavallaan tämä peli nyt oli kuvaa tästä koko kaudesta meidän osalta, että niin hetkittäin pystytään viemään peliä. Mutta että sitten tulee niitä muutaman minuutin pätkiä, milloin se vähän repeää se homma. Ja ei tavallaan se meidän huippu on korkealla, mutta että myöskin sitten kun ei onnistu, niin se pohja on myöskin vielä matalalla, että se tasaa tavallaan rutiinitaso meillä vielä korkeammalla. No jo, tästä pelistä varmaan ei tarvitse sen isommin jutella, mutta pikkusen paketoijan tuota kautta, niin minkälaisen fiiliksen tämä jättää? Minkälainen kivijalka tässä on niin kuin sun mielestä onnistuttu rakentaa? Joo, no on niin hyvä fiilis sillä, että niin kuin sanoin tuossa äskenkin, että tavallaan se joukkueen huippu on silleen korkealla, että niin sen pystyy näkemään ja sen näkee, että sen potentiaali on paljon korkeammalla. Sillain ehkä niin mukava jatkaa vielä ensi kaudella tässä, että niin nyt ehkä vielä selkeämpi kuva, että niin mitkä asiat pitää parantaa ja missä pitää tehdä töitä enemmän ja niin edelleen, että kaikin puolin hyvä kokemus ollut tämä kausi kaikkinensa ja tästä on paljon saanut
pelaajat oppia ja valmennus oppia ja kaikki oikeastaan, että tietää, tavallaan tunnistetaan kyllä ne asiat, mitkä pitää parantua, niin se on jo ensimmäinen asia ainakin, että niin, millä sitä lähtee parantamaan. Niin, tämä oli sulle ensimmäinen kausi päävalmentajana pääsarjatasolla. Onko tuossa kauden aikana tullut jotain sellaisia juttuja, mitä ennakkoon olit ehkä miettinyt toisin, että siinä erodivarin ja liigan välillä on ollut pelillisesti sellainen, että joitain tarkennuksia on joutunut niin kuin omaankin lähestymiseen tekemään? Tavallaan nyt ei sillä lailla voi puhua sitä isoista asioista, niin oli, tiedossa oli aika hyvin, mitä se vaatii ja minkälaista peliä se vaatii, mutta että niin, totta kai paljon siellä on pieniä asioita ja tällä kauden mitään tullut, missä pitää vielä parantaa, nyt taas tavallaan mitä pitää tarkentaa vielä ihan kokonaisvaltaisesti pelaamisessa. Ja nyt varmaan pelitavallisesti ja muuten, niin varmaan se tulee sitten vielä myöhemmin se hetki, että niin käydään oikeastaan analyyttisemmin läpi vielä kauden pelejä ja semmoista, että niin ollaan sitten entistä valmiimpia ensi kautta. Niin vielä viimeistä pelistä yhden pelaajan noston haluan tuossa tehdä, mitä vähän hehkutinkin tuolla kommentaattorina, eli Otso Turperi, niin Otso pitkän tauon jälkeen, pelihän ei vielä valmista ole, mutta näetkö samalla lailla, että hän pystyy tänään aika hyvin väläyttelemään sitä, mitä pystyy parhaimmillaan joukkueelle tuomaan tuohon niin kuin paineen alta pois tulemisesta syöttämällä tai kuljettamalla? Ehdottomasti tuohon sitä Otsoa, minkä minä tiedän, ja tavallaan se yllätyksenä tuo, että sen takia Otso on tässä mukana, että nimenomaan tiedossa on, mihin se pystyy ja minkälaista peliä Otso pystyy parhaimmillaan pelaamaan, mutta että ei se nyt tosiaan parhaimmillaan vielä ollut, että siinä on vielä paljon Otsolla tekemistä. Totta kai siinä on harmittavasti ollut paljon loukkaantumisia, että toivotaan nyt, että saa ehyen kesän alle ja pääsee taas paremmassa kunnossa ensi kautta. No niin. Kiitos Arja. Loppuun lyhyt kysymys. Ootko menossa tänään joukkojen kanssa pizzalle? Kyllä mä käyn siellä mutka. Mitkä olisi top 4 täytettä, mitkä pizzaan haluaisit? Se on yleensä kinkku, aurajuusto, valkosipuli. Se riittää. Onko semmoinen pizza, että kotonakin kiittää, kun sen vetää sen aamu? Se on juuri sitä. Hyvä. Kiitos Arja. Tsemppiä. Jatko. Kiitos.